Hei vaan kaikille! Pitkästä aikaa! Tänään testaillaan Suomen menestysreseptin näitä finaalituotteita. Ja mennään maistelemaan! Eli ekana maistetaan tällaista Juho Pullin paraskia, eli suomalaista baagelia. Tää on sellainen karjalainen perinne leivos, jota on myyty Viipurin torilla. Maistetaan. Jätetäänkö puoliksi yksi? Joo. Ja tää oli maussa unikon siemen. On tässä pieni. No niin. Ja hyvä tuoksuna. Niin jo. Ihan hyvä. Kyllä on leipämainen. Tää on jotenkin makeampi kuin mä ajattelin. Jep. Vähän semmonen rinkelimäinen. Mä ehkä laittaisin tänne jotain voita sisällä. Tää on aika tällainen niinku sämpylä. Jep. No, mut ihan hyvä. 0-5 mitä antaisit? Ehkä 3,5/5. Mä antaisin ehkä 3/5. Mä en tiedä, olisiko tää parempi, jos tää vähän paahtais. Jos tulisi sellainen rapea. Jep. Mut 3,5. Seuraavaksi maistetaan tällaista sopupyörykkää. Meillä on nyt original maku, eli liha-kasvisproteiinipyörykkä. Tässä on mehevä maku, puolet vähemmän lihaa. Ja on herneproteiinivalmistetta. Ja sitten on broilerin lihaa ja sianlihaa. Tää on niinku lihapulla, mistä osaa vaan kasvisproteiini. Ja mä en tosiaan maista, koska minä olen kasvissyöjä. Joten Lotta nyt saa kertoa itse. Tää on aika kuuma. Tää ei maistu oikein miltään. No, siis lihapulla. Koostumussyölihapulla. Enkä mä maista itse sitä herneproteiinia. Mutta sitten toisaalta ei tää niinku, on mä parempiakin valmislihapullia syönyt. Mä en tiedä, olisiko joku niistä niinku joltakin maustetuista parempi, mutta tää original on aika tylsä. Ehkä 2/5. Selvä. Seuraavaksi on putaanpullan rieskis. Eli mikäs tää oli? Siemenrieska maussa ruis. Ja täällä lukee, että tuoreena siemenrieska, kuivatettuna siemenen näkkäri. Kyllä meillä on tässä nyt voideltuna sellaiset. Kyllä. Yes. Otetaan tämmönen Tää on tällainen jo lötkö tällainen. Mä kyllä ihan tykkään. Ihan hyvä. Mä ehkä tykkäisin itse enemmän siinä näkkärimuodossa. Mutta Voi kyllä olla. Ei tääkään pahaa oo. ei. Ihan silleen niinku kiva syödä. Semmonen niinku sellainen koostumus, että sitä on niinku kiva syödä. Ja tää on hauska, kun tää on niinku ruisleipä, joka on tälleen. Mä en oo maistanut tällaista ruisrieskaa ennen. Jep. Mitä sä antaisit? Mä sanon tästäkin ehkä 3/5. Mä sanon kans 3/5. Seuraavaksi on tällainen kili, kasvimarja energiajuoma, eli tosta kaskarasta on se kasvimarja. Sitten tää on maussa jusu ja sitruuna. Joo. Itsehän syvästi rakastan energiajuomia ja olen suuri niiden kuluttaja, joten odotan tätä innolla. Mulla on se. Mä en itse tykkää energiajuomista, mutta tämän pitäisi olla niin kuin luonnonmukaisempi energiajuoma, niin tässä ehkä on sit sitä makua, mistä mä en tykkää, niin katsotaan. Joskus siis vaikka monet sanoo, että energiajuomissa on samanlainen joku semmonen jauhonen. Tai Niin se on vähän sellainen. Sama kuin joku proteiinipatukoissa. Niin en sit tiedä, että onkohan tässä semmoista. Mä en itse huomaa energiajuomissa sitä jauhon makua, mutta joo. Tämäkin on tosi sitruksinen tää tuoksu. Oh. Aika makee. Ei olekaan. Tässä ei ole sitä energiajuomamakua.
Mä en oikein tiedä tykkääks mä. En mäkään. Mun mielestä on vähän niinku vettä, jossa on, tai vähän semmoista vissyä, jossa on vähän jotain sitrus. Joo, tää on vähän jotenkin vetinen tää maku. Niin, ei oikein. Ei ehkä niinku ihan oma suosikki. Ei mene nokon edelle. En mäkään tätä ehkä ostais. En mäkään. Ehkä 2/5. Joo. Tää oli tosiaan toinen voittaja. Joo, kaudella. 2/5. Viimeisenä meillä on toinen tämän kauden voittaja, eli salaatti. Eli ravistettava salaatti maussa Korean. Tää on nuudelisalaatti ja seesamisoosi. Se lukee, että käännä ylösalaisin, ravista ja syö. Varo, ettei se sitten Joo. leviä tähän. Eli tää piti kääntää näin. Sitä Ja sitten kiinni. ravistaa niin hyvin, että toi kastike menee siellä sekaisin. Shake, shake, shake! Apua, pelottaa tää. Nyt aukesi jo kansi. Noniin. No niin, sitten täällä luki, että hei, ennen kuin ravistat, kurkkaa kääreen sisäpuolelle ja voitat 1 000 euroa. No mä ravistin jo. No niin, hyvä aina lukea jälkikäteen. No, maistetaan tätä nyt, katsotaan sit voitettiinko tonni. Joka viikko joku ravistus voittaa 1000 euroa. Mä oon nyt vähän skeptinen, mä en ehkä tykkää tästä. Niin, mulla on vähän sama fiilis. Mutta salaatin kastikkeelta haisee. Ei mun mielestä niin pahan tuoksunen. Ota sä eka. Mitä tässä siis oli? Siinä on nuudelia ja salaattia ja jotain kasvisproteiinia. Selvä. Ja porkkanalaastetta näyttäisi olevan. Ja sit kastiketta. Tänään nyt mä en saa tätä silleen kunnolla. Se nyt jotain vaan ja isket suuhus. No, Ihan hyvä. Kyllä mä voisin tommosen niinku vaikka lounaaksi syödä. no. Mä en kyllä hirveästi tykkää. Mun mielestä ihan ok. Mä sanoisin 3,5/5. Mä sanoin 1/5, mutta mä en kyllä tykkää niinku valmis salaatista tai salaatin kastikkeista muuten. No mäkään Suositus yleensä. siitä. Niin. Tästä mä en tykännyt. Mun mielestä jotenkin parempi, mut joo. En mä tiedä tai niin. No en mä tiedä. Joo. Joo, 1/5. 3,5/5. No niin, tässä oli nyt sitten kaikki maistelut tältä erää. Ja paras taisi olla... Mä tykkäsin eniten siitä paraskista. Mikä se oli? Se oli se bagel. Se oli se eka. Joo. Se oli kyllä hyvä ja sitten... No joo, se kyllä oikeastaan oli ehkä paras. Ja sit huonoin taisi olla salaatti. Joo, mä en tykännyt salaatista. Joo. Mutta joo. Ei ollut mitään sellaista, mikä tulisi mun silleen, että pakko ostaa uudestaan. Niin, ei ole mitään semmoista ylihyvää, mikä olisi niinku selkeästi erottunut. Mitään tajunnan räjäyttävää. Niin. Jep. Ja mähän en siis oo kattonut tätä ollenkaan, että Lotta on Mä oon kattonut koko kauden. koko kauden, että sen takia Lotta nyt sitten kertoi tarkemmin näistä ja tällain. Mutta joo, kiitos kun katsoitte. Hei hei! Moikka!